Tervetuloa kuuntelemaan toista osaa sukuharrastajan kokemuksista. Nyt käydään läpi näitä sukutiedon etsimisen välineitä. Ensimmäisenä minulla on käytössä tämä HISKI, kirkonkirjat koko Suomesta. Siellä on kaikista Suomen seurakunnista tietoa. Niissä on jonkin verran virheitä, mutta auttavat paljon kyllä asian eteenpäin viemisessä. Ja siinä niitä tulee pikkuhiljaa lisää vielä. Mä näytän nyt sitten yhden esimerkin, että miten mä meinaan löytää isäni isoisän Karl-Petter Haverisen tai Karl-Pietari Haverisen vanhempia. Mulla oli se käsitys, että Haveriset on karjalainen suku, ja etsin sitten siellä Karjala-tietoihin rajaten, ja sitten, että se sukunimi tulee sieltä niin kuin isän suvusta, niin kuin tuleekin, ja miten sitten sitä HISKissä pystyy tätä katselemaan, niin käydäänpä katsomassa. Tässä se meni siihen HISKin etusivulle, valitsen kieleksi suomen. Sitten täältä voi valita näitä eri maakuntia. Täällä on tämä luovutetut alueet, Karjalan alue yhtenä isona alueena. Tästä voi valita sitten joko yhden entisen Karjalan seurakunnan taikka sitten hakea kaikista. Mä haen nyt kaikista. Sitten lähden hakemaan kastettuja, vihittyjä tai haudattuja. Mä haen kastettuja ja haetaan sitten Karl-Petter ja laitetaan isän sukunimeksi Haverinen ja haetaan. Ja täältä löytyy tiedot, mutta nämä ovatkin sitten tämän kyseisen henkilö on tässä isä ja hänellä on saman niminen poika sitten, että nyt löytyykin niin kuin väärä henkilö. Kokeillaan sitten Karl-Pietaria. Sen käy tässä. Ei löytynyt yhtään. Eli nyt näyttää siltä, että mä en löytänyt tämän kautta päässyt eteenpäin. Nyt pikkusen laitan tuon näytön. Sitten mä lähdin etsimään, että millä muulla mä voisin häntä löytää. Ja sitten tuli vastaan tällainen Karjala-tietokantahaku. Siinä on aika paljon tietoa, ja mikä on 100 vuotta nuorempaa aineistoa on käytettävissä. Ja se on ihan hyvä apuväline. Niin mä lähdin sitten kokeilemaan tuolta päin, miten mä löytäisin sitten täältä Karjalan tietokannasta Karl-Petter Haverisesta tietoja. Ja täällä mä en ole oikein löytänyt, että toi välttämättä niin kuin se toinen nimi paljon toisi lisää, mutta voi olla, että se on vain osaamattomuutta. Mutta näin, eli Karl Haverinen. Ei löytynyt ketään. Otetaanpa uudelleen Karle. Ja haetaan. Ja nyt löytyy täältä sitten 3 kappaletta. Tässä löytyy nyt tämä vävynä Karl-Pietari Haverinen syntymäaika ja vävy löysä Karl-Pietari Haverinen, molemmat 54 syntyneitä, ja tämä on sitten hänen poikansa Karl-Petteri Haverinen 1879. Katsotaanpa sitten, tuolta näkyy rivi 5 ja mennään tuosta tuolle sivulle, kirkonkirjasivulle, sivulla 5 löytyy Karl-Pietari Haverinen, siitä löytyy sitten hänen vaimonsa Sofia-Maria Lindroth ja sitten löytyy tytär, äpäräpoika, tämä äskeinen poika Juho Jalmar Haverinen ja Kustaa Adolf Haverinen, joka on sitten mun sukua, jatkuu tästä eteenpäin.
voidaan palata vielä kattoon sitten se toinen. Eli nyt 4 täältä löytyy muuten samat tiedot, tai löytyy Karre Pietari ja hänen vaimonsa ja sitten vaimon sisko ja sitten vaimon äiti löytyy täältä ja sitten vielä vaimon isäkin löytyy täältä, heidän tiedot, että tästä päästiin sitten eteenpäin. Ja tältä pohjalta mä sitten pääsin tästä, löytyi tämä Kustaa Adolf Kallenpoika Haverinen, joka oli tuolla, ja hänen pohjaltaan pääsin sitten lähtemään eteenpäin suvussa niin tänne Lindruthin sukuun päin kuin Haverisenkin sukuun päin, ja tässä näkyy, että siinä jonkin verran on onnistumistakin tullut. Vielä olisi yksi osa katsottavaksi. Kiitos kiinnostuksesta.